ja hän luistelee lumimyrskymusiikkiin. Ja on Korean mestari aikuisten tasolla viime vuodella. Hän aloittaa korkealla kolmoisluts kaksoistulppi yhdistelmällä. Kolmois silmukkahyppy. Lentävän vaakapiruetin variaatiovaiheessa piruetti keskeytyy. Kaksoisaksel. Kyllä Korean Juna Kim osaa nämä temput. Erittäin hyvä esitys mielestäni. Ainoa harmittava kohta oli juuri tuo lentävän vaakapiruetin keskeytyminen. Korkeat pisteet saa Juna Asada. Anteeksi, Juna Kim. Ja menee kilpailun kärkeen aivan ansaitusti.